Daily Finnish. Opi arjen suomea joka päivä. Okei. Minä pystyn tähän. Hyvää huomenta. Olen tarkastaja Virtanen. Te olette Rosa Santos. Hyvää huomenta. Kyllä. Minä olen Rosa Santos. Mukava tavata. Mukava tavata teidät myös. Tämä on teidän INSSI-ajonne. INSSI-ajo tarkoittaa virallista ajokoetta, jossa minä arvioin teidän ajotaitoanne. Ymmärrän. Olen valmistautunut tähän monta kuukautta. Olen aika jännittynyt, mutta yritän rauhoittua. Se on aivan normaali tunne. Lähes kaikki ovat jännittyneitä. Saanko nähdä henkilöllisyystodistuksen? Ja ajo-opetuksen lopputodistuksen. Tässä on minun passi. Ja tässä on ajo-opetuksen todistus. Sain sen autokoulusta viime viikolla. Kiitos. Paperit ovat kunnossa. Käydään ennen ajoa läpi muutama perusasia. Selvä. Minä kuuntelen. Säädäkää ensin istuin sopivalle etäisyydelle polkimista. Sitten tarkistakaa peilit. Sisäpeili keskellä, sivupeilit molemmilla puolilla. Istuin on hyvä. Sisäpeili on kohdallaan. Sivupeilit näyttävät tien reunan ja vähän autoa. Hyvä. Turvavyö kiinni. Turvavyö on kiinni. Klik. Minä annan ohjeet ajon aikana selkeästi suomeksi. Käytän sanoja kuten käänny vasemmalle, käänny oikealle, jatka suoraan ja pysäköi tähän. Saanko kysyä, mitä tarkoittaa sana INSSI-ajo tarkalleen? Se on uusi sana minulle. Hyvä kysymys. INSSI tulee sanasta inspektori, joka tarkoittaa tarkastajaa. INSSI-ajo on siis tarkastajan kanssa ajettu koe. Se on puhekielen sana. Virallinen sana on ajokoe. Selvä. INSSI-ajo on puhekieltä. Ajokoe on virallinen sana. Ne ovat sama asia. Juuri niin. Oletteko valmis aloittamaan? Kyllä. Olen valmis. Ennen kuin lähdetään liikkeelle, kerron lyhyesti, miten koe etenee. Tämä auttaa teitä rauhoittumaan. Kiitos. Se on hyvä, että tiedän etukäteen, mitä tapahtuu. Ahamme noin 45 minuuttia. Reitti kulkee tämän kaupunginosan kaduilla. Reitti tarkoittaa matkaa, jonka me ajamme yhdessä. Reitti. Selvä. Kuljemme tuttuja katuja. Kyllä. Ajamme sekä rauhallisilla pikkukaduilla että hieman vilkkaammilla pääväylillä. Tarkkailen, miten te käsittelette erilaisia liikennetilanteita. Tarkkailla. Se tarkoittaa, että te katsotte ja seuraatte tarkasti. Aivan oikein. Tarkkailla tarkoittaa, että seuraan teidän ajamistanne huolellisesti ja kirjaan havaintoja tablettiin. Ymmärrän. Miten te arvioitte virheitä? Onko yksi pieni virhe heti hylkäys? Hyvä kysymys. On olemassa kahdenlaisia virheitä. Lievä virhe ja vakava virhe. Mitä eroa niillä kahdella on?
Lievä virhe on pieni huolimattomuus. Esimerkiksi, jos unohdatte vilkun hetkeksi tai jos peilien tarkistaminen jää vähän vajaaksi. Yksittäinen lievä virhe ei johda hylkäykseen. Entä vakava virhe? Vakava virhe on sellainen, josta voi syntyä vaaratilanne. Esimerkiksi, jos ette väistä, vaikka teidän pitäisi, tai jos ajatte liikennemerkin yli huomaamatta. Vakava virhe voi yksinään johtaa hylkäykseen. Ymmärrän. Eli pienet virheet sallitaan, mutta vaaratilanteita ei. Juuri niin. Turvallisuus on tärkein asia. Älkää pelätkö pieniä virheitä. Kaikki tekevät niitä. Tärkeintä on, että ajatte rauhallisesti ja noudatatte liikennesääntöjä. Tuo helpottaa oloani. Olin kuvitellut, että yksi pieni virhe pilaa kaiken. Ei se niin ole. Jos ajatte, niin kuin olette autokoulussa oppinut, kaikki menee hyvin. Kiitos. Olen valmis aloittamaan. Hyvä. Käynnistäkää auto ja lähtekää rauhallisesti liikkeelle. Ajakaa pihasta vasemmalle. Jatkakaa tästä suoraan. Nopeusrajoitus on tällä kadulla 30. Selvä. 30 kilometriä tunnissa. Pysyn tasaisessa nopeudessa. Hyvä. Käyttäkää peilejä myös, vaikka ette kääntyisi. Peilejä katsotaan säännöllisesti, ei vain ennen kääntymistä. Aivan. Tarkistan sisäpeilin nyt. Takana ei ole toista autoa. Sivupeili oikealla on tyhjä. Hyvin tehty. Edessä on suojatie. Hidastakaa hieman ja katsokaa molemmille puolille. Suojatie näkyy. Hidastan. Vasemmalla ei ole ketään. Oikealla ei ole ketään. Jatkan eteenpäin. Hyvä havainnointi. Havainnointi tarkoittaa katselua ja tarkkailua ennen päätöstä. Pidätte sen mielessä koko koeajan. Havainnointi. Selvä. Se on tärkeä sana. Seuraavasta risteyksestä kääntykää oikealle. Vilkku oikealle. Tarkistan sivupeilin ja olkapään yli. Vapaata. Käännyn. Hyvä. Olkapään yli katsominen on hyvä tapa. Se on niin sanottu kuolleen kulman tarkistus. Kuollut kulma. Mitä se tarkoittaa? Kuollut kulma on alue auton vieressä, jota peilit eivät näytä. Siellä voi olla esimerkiksi pyöräilijä tai toinen auto, jota ette muuten huomaa. Ahaa. Eli olkapään yli katsominen näyttää sen alueen. Hyvä tietää. Aivan. Jatkakaa nyt suoraan. Nopeusrajoitus tällä kadulla on 40. Lisään hieman nopeutta 40. Tasaisesti. En kiiritä liian äkkiä. Hyvä. Teillä on rauhallinen ajotyyli. Se on hyvä asia liikenteessä. Kiitos. Yritän pysyä rauhallisena, vaikka sisällä jännittää yhä paljon. Ulkoa ei näy. Ja se riittää.
Edessä on kiertoliittymä. Ottakaa toinen ulosajo. Eli ajakaa kiertoliittymän ympäri puoliksi ja poistukaa toista tietä. Selvä. Toinen ulosajo. Hidastan ja tarkistan vasemmalta tulevat autot. Hyvä. Mikä on tärkein sääntö kiertoliittymässä? Kiertoliittymässä on väistämisvelvollisuus. Eli minun täytyy väistää niitä autoja, jotka ovat jo ympyrässä. Aivan oikein. Tunnetteko sanan etusija? Etusija on oikeus mennä ensin. Ymmärränkö oikein? Juuri niin. Etusija tarkoittaa oikeutta ajaa ensin. Ympyrässä jo ajavilla autoilla on etusija. Te tulette ulkopuolelta ja teillä on väistämisvelvollisuus. Selvä. Vasemmalta tulee yksi auto. Annan sen ajaa ensin. Hyvä havainnointi. Odottakaa rauhassa. Nyt on vapaata. Ajan ympyrään. En käytä vilkkua sisään ajaessa, vain ulos lähtiessä. Aivan oikein. Vilkku näytetään vain poistuessa. Se kertoo muille, mistä te aiotte lähteä ulos. Vilkku oikealle. Toinen ulosajo. Poistun nyt. Hyvin tehty. Selkeä suoritus. Kiertoliittymä on yksi tärkeimmistä liikenneympäristöistä, joita ajokokeessa tarkkaillaan. Olin hieman jännittynyt sen edessä. Mutta kun muistin säännön, ympyrässä olevilla on etusija, tiesin mitä tehdä. Säännöt antavat turvaa. Kun säännöt ovat selkeät, ajaminen on yksinkertaisempaa. Saanko kysyä, mitä tarkoittaa kolmion muotoinen liikennemerkki, jonka näin tien varressa? Se on väistämisvelvollisuusmerkki. Kolmio kärki alaspäin tarkoittaa, että teidän täytyy väistää muita ennen risteykseen ajamista. Stop-merkki taas on punainen 8 kulmio. Sen kohdalla teidän täytyy pysähtyä kokonaan. Ymmärrän. Kolmio kärki alaspäin tarkoittaa väistämistä. Stop-merkki tarkoittaa täydellistä pysähtymistä. Kiitos selityksestä. Ei kestä. Jatkakaa nyt suoraan tästä eteenpäin. Pian tulemme keskustan alueelle. Edessä on suojatie. Ja vasemmalla katukäytävällä on jalankulkija. Näin hänet. Hän katsoo tien suuntaan. Hidastan jo varmuuden vuoksi. Hyvin huomattu. Mitä aiotte tehdä? Hän ei ole vielä astunut tielle, mutta hän voi astua. Otan jalan kaasulta ja olen valmis jarruttamaan. Hyvä. Se on ennakointia. Ennakointi tarkoittaa, että ajattelette etukäteen, mitä voi tapahtua. Hän liikahtaa kohti tietä. Jarrutan kunnolla. Pysähdyn ennen suojatietä. Hyvä. Hän katsoo molempiin suuntiin. Hän ylittää tien rauhallisesti. Odotan, kunnes hän on toisella puolella. Aivan oikein. Suojatiellä jalankulkijalla on aina etusija. Te toimitte sääntöjen mukaan. Jarrutinko liian aikaisin? Olin ehkä liian varovainen.
Liiallista varovaisuutta ei lasketa virheeksi. Liiallinen vauhti ja huolimattomuus lasketaan virheeksi. Te ennakoitte tilanteen oikein. Kiitos. Sydän hakkasi hetken. Mutta nyt jatkamme rauhallisesti. Aivan. Jalankulkija on jo ohi. Voitte jatkaa eteenpäin, kun katsotte eteen ja peilit. Edessä tyhjää. Sisäpeili tyhjä. Sivupeili oikealla tyhjä. Lähden liikkeelle hitaasti. Hyvä. Ottakaa seuraavasta liikennevalosta vasemmalle. Vilkku vasemmalle. Tarkistan kuolleen kulman. Kaistan vaihto rauhallisesti. Hyvin tehty. Liikennevalo on vihreä. Kääntykää, kun on turvallista. Vastaan tulevia ei ole. Käännyn nyt vasemmalle. Pidän vauhdin alhaisena käännöksessä. Hyvä. Olette tasapainottanut itsenne mukavasti. Jatketaan. Ajatte nyt todella tasaisesti. Tasainen ajo tarkoittaa, että nopeus pysyy samana eikä auto nykäise. Kiitos. Yritän pitää vauhdin tasaisena. Se tuntuu paljon mukavammalta sekä minulle että matkustajalle. Aivan. Tasainen ajo on myös taloudellista. Polttoainetta kuluu vähemmän ja jarrut säilyvät pidempään. En tiennyt tuota. Eli tasainen ajo säästää sekä polttoainetta että jarruja. Kyllä. Ja se on turvallisempaa muille tienkäyttäjille. Äkilliset liikkeet aiheuttavat usein vaaratilanteita. Tienkäyttäjä. Tarkoittaako se kaikkia, jotka liikkuvat tiellä? Aivan oikein. Tienkäyttäjä tarkoittaa kaikkia, jotka käyttävät tietä, eli autoilijat, pyöräilijät, jalankulkijat, bussit ja muut. Kaikki tienkäyttäjät yhdessä jakavat saman tilan. Hyvä sana. Ja oikealla edessä näkyy bussipysäkki. Bussi on juuri pysähtynyt sinne. Hyvä havainto. Mitä teidän pitää ottaa huomioon, kun bussi on pysäkillä? Pidän turvavälin bussiin. Hidastan, koska bussi voi lähteä yllättäen liikkeelle. Ja matkustajia voi tulla bussin takaa tielle. Erinomainen vastaus. Turvaväli tarkoittaa etäisyyttä, joka pitää säilyttää edellä olevaan ajoneuvoon. Riittävä turvaväli antaa teille aikaa reagoida. Bussi näyttää vilkkua vasemmalle. Annan sille tilaa lähteä. En kiirehdi ohi. Hienoa. Bussille on monessa paikassa erityinen lähtövelvollisuus. Eli muut autot väistävät bussin, kun se lähtee pysäkiltä. En tiennyt sitä. Onko se sääntö koko Suomessa? Pääsääntöisesti taajamassa, eli kaupungin alueella, kun bussi näyttää vilkkua ja on lähdössä pysäkiltä. Muiden täytyy hidastaa ja antaa sille tilaa. Tärkeä sääntö. Bussi lähtee. Minä odotan rauhassa. Sitten jatkan. Hyvä. Olette ottanut hyvin opit käytäntöön. Jatkakaa nyt kohti seuraavaa risteystä. Kiitos. Tämä alkaa tuntua jopa hieman mukavalta. Se on hyvä merkki. Rauhallinen mieli näkyy myös ajamisessa. Pysäköikää tähän, noiden kahden auton väliin. Tehkää taskuparkki. Taskuparkki. Selvä.
Otetaan rauhassa. Käyttäkää oman ajan verran. Hitaus ei ole virhe. Tärkeää on tarkkuus. Pysähdyn ensin etumaisen auton viereen. Etäisyys noin 0,5 metriä. Vilkku näyttää, että aion pysäköidä. Hyvä alku. Vaihde peruutukselle. Tarkistan peilit. Sisäpeili. Sivupeilit. Katson olkapään yli takaikkunan suuntaan. Hyvä. Peruutan hitaasti. Käännän ratin oikealle, kun takarengas on etumaisen auton takakulman kohdalla. Hätkäkää. Auto kääntyy paikkaan. Korjaan rattia takaisin suoraan, kun auto on melkein paikalla. Sitten vielä vasemmalle, jotta etupää kääntyy reunan suuntaiseksi. Hyvin selitettyä. Vaihe vaiheelta. Olen paikalla. Tarkistan, olenko reunan suuntaisesti. Etu- ja takapuolelle on tilaa, mutta minusta tuntuu, että olen hieman vinossa. Voitteko korjata asennon? Kyllä. Ajan hieman eteen. Suoristan rattia. Sitten taas hitaasti taakse, kunnes olen suoraan reunan suuntaisesti. Ottakaa aikanne. Nyt auto näyttää suoralta. Etäisyys reunaan on noin 30 senttiä. Vaihde vapaalle. Käsijarru päälle. Hyvä. Voitte poistua paikalta varovasti ja palaamme autokoulun pihalle. Selvä. Käsijarru pois. Vaihde päälle. Tarkistan peilit ja olkapään yli. Vilkku vasemmalle. Hitaasti liikkeelle. Hyvin tehty pysäköintisuoritus. Jatkakaa nyt kohti autokoulua. Olemme melkein perillä. Kääntykää tästä oikealle takaisin autokoulun pihalle. Vilkku oikealle. Tarkistan peilit ja olkapään yli. Käännyn rauhallisesti pihaan. Pysäköikää tuohon tyhjälle paikalle. Mihin tahansa vapaaseen ruutuun. Valitsen tuon paikan vasemmalla. Suoraan sisään. Ei taskuparkkia tällä kertaa. Hitaasti ja tarkasti. Hyvä. Olen paikalla. Vaihde vapaalle. Käsijarru päälle. Sammutan moottorin. Hetki. Kirjaan loput havainnot tablettiin. Selvä. Odotan rauhassa. Kiitos kärsivällisyydestä. Ei se mitään. Otan sen aikana muutaman syvän hengityksen. Hyvä ajatus. Saanko kysyä, onko hiljaisuus tässä huono merkki? Ei. Hiljaisuus ei tarkoita mitään tässä vaiheessa. Minä kirjoitan vain havaintoja muistiin. Annan arvion teille pian. Kiitos. Suomalainen hiljaisuus on välillä vaikea lukea minulle. Yritän muistaa, että hiljaisuus on okei. Niin se on.
Hiljaisuus on usein vain ajattelua. Ei muuta. Selvä. Yritän olla rauhassa. Hyvä. Hetki vielä. Hengitä, Roosa. Pian se on ohi. Olen valmis. Käydään tulokset läpi. Käydään läpi tämän päivän suoritus. Aloitan yleisestä palautteesta. Kyllä. Minä kuuntelen tarkasti. Teidän ajamisenne oli rauhallista ja hallittua. Hallittu tarkoittaa, että auto pysyi koko ajan teidän kontrollissanne. Se on tärkeintä koko kokeessa. Kiitos. Yritin pitää keskittymisen koko ajan. Kiertoliittymässä toimitte sääntöjen mukaan. Tunnistitte väistämisvelvollisuuden ja annoitte etusijan oikeassa kohdassa. Liikennevaloissa kääntyminen sujui hyvin. Entä se hetki suojatiellä? Pelkäsin, että jarrutin liian aikaisin. Se oli juuri päinvastoin. Ennakoitte tilanteen oikein. Varovaisuus suojatien edessä ei ole virhe. Se on hyvä ominaisuus. Helpotus kuulla. Olin varma, että teen jotain väärin siinä kohdassa. Yksi pieni huomio. Ennen liikenneympyrää havainnointinne oikealta päin tuli hieman myöhässä. Te ehditte korjata sen itse, mutta merkitsen sen lieväksi virheeksi. Lievä virhe. Eli pieni huolimattomuus. Ei vakava. Niinkö? Juuri niin. Yksi lievä virhe ei johda hylkäykseen. Se on vain palautetta tulevaisuutta varten. Jatkossa tarkkailkaa oikealta päin vielä hieman aikaisemmin. Muistan sen. Tarkkailen oikealta aikaisemmin. Taskuparkki sujui kärsivällisesti. Otitte aikanne ja korjasitte asennon itse. Se oli hyvä suoritus. Kiitos. Harjoittelin sitä monta kertaa autokoulussa. Se näkyy. No niin. Kokonaisarvio. Kyllä. Hyväksytty. Olette läpäissyt ajokokeen. Hyväksytty. Oikeasti. Kyllä. Onnittelut. Saatte väliaikaisen ajokorttitodistuksen autokoulusta tänään. Varsinainen kortti lähetetään teille postitse. Kiitos paljon. En osaa edes sanoa, kuinka tärkeää tämä on minulle. Te teitte työn itse. Tsemppiä matkaan. Ajakaa aina turvallisesti. Pedro, sinä et usko, mitä tapahtui juuri nyt. Hei, Rosa. Kerro nopeasti. Miten meni? Minä pääsin läpi. Hyväksytty. Sain ajokortin. Voi Rosa, se on uskomatonta. Onnea, sinä teit sen. Kiitos. En oikein vielä usko sitä itsekään. Sydän hakkaa edelleen. Tarkastaja sanoi, yksi pieni virhe, ei vakava. Hyväksytty. Tämä tarkoittaa, että voit jatkaa hoitajan työssä.
Olen niin iloinen puolestasi. Oikeasti. Soitan kohta esimiehelle. Voin aloittaa uudet ajokeikat maanantaina. Vihdoinkin tämä paine on ohi. Roosa, minä iloitsen kanssasi. Mutta minulla on yksi asia, josta minun täytyy puhua sinun kanssasi. Mikä asia? Sinun ääni muuttui juuri. Muistatko sen kirjeen? Sen, josta sinä puhuit minulle sairaalassa. Muistan. Sinä sanoit, että et ole vielä avannut sitä. Minä luin sen tänään. Aamulla. Sain rauhaa istua alas yksin asunnossa. Ja avasin kuoren. Pedro. Mitä siinä luki? Se ei ole sellainen kirje, jonka odotin. Se on virallinen kirje. Suomalaisia leimoja, suomalaisia sanoja, joita en kaikkia ymmärrä. Onko siinä Tuomas Leinosen nimi? Sama nimi, joka oli siinä paperilapussa Niinan kanssa. On. Ja paljon muuta. Päivämääriä, osoite ja yksi sana, jota en kerta kaikkiaan ymmärrä, mutta se kuulostaa vakavalta. Mikä sana? Idunvalvonta. Lukeeko siinä juuri niin? Edun valvonta. Mitä se tarkoittaa, Rosa? Pedro. Älä mene minnekään tänä iltana. Tulen sinun luoksesi heti, kun ehdin autokoululta. Rosa, sinä pelotat minua. Onko se huono sana? Se ei ole huono sana automaattisesti, mutta se tarkoittaa, että joku virallinen taho on aloittanut sinusta jotain. Sinun täytyy ymmärtää kirje täsmälleen, ennen kuin teet mitään. Selvä. Minä odotan sinua. En vastaa kenellekään puhelimeen. En avaa ovea kenellekään. Hyvä. Olen sinun luonasi tunnin sisällä. Yhdessä luemme sen kirjeen rivi riviltä.